Kuvaa nyt mahdollisimman paljon sitten tästä, niin on kontenttia, jos tää nyt vahingossa menee tonne paikoillensa. Se ei sieltä kautta paljon. Sitten vänsteri. Miksi meillä on moottori irti? Otan erkele. Niin, sitä sopii jokaisen kysy. Täällä valutellaan justiin öljyä alas. Mitä vetää puuttu? Vitsi, lyhyen takaisin kasaan. Alles klart. Tarkistettiin vaan, että öljypumpudatas on pysynyt kiinni ja on pysynyt. Ilman heftailuja. Ja kaikki muutenkin aivan klaaria. Ei hippustakaan mitään partikkeleita öljyn seassa ja muuten. Välicheck okei, nyt vaan kone takas nippuun ja vetua. Tosiaan MRT Engineering lähti vähän tukemaan meitä tässä kilvanna jossa, että siellä on titaaniretainerit. Siitähän tuli jo jakso. Siitä tuli jo jakso. Joo. Ne on siellä. Sitten ne laittoi laturiin hihnapyörän alumiinisen. Tää on huomattavasti suuremmalla halkasijalla, mikä on toi alkuperäinen. Näin kun me ajetaan rajoitinta vasten melko paljon, niin sehän kiertää kuin hullu toi laturi ja sillä ei ole mitään tarvetta, koska meillä ei ole kuitenkaan virrankulutus niin suurta, niin tällä saadaan rauhoitettua sitä laturin pyörimistä niin, ettei se niin sanotusti ylikuumene ja pala loppuun. Et latureissa on se, että kun ne kuumenee, kun ne pyörii niin lujaa, niin ne lopettaa sitten virran tekemisen ja sitten alkaa tapahtua muita asioita, että auto ei enää käy kunnolla. Ja toi menee laturiin. Kattokaa siitä tarra. Sitten päästään itse aiheeseen. Tältä näyttää palikka, millä saadaan 2 itsetan tai ylipäätänsä atin damperi kiinni. Et siellä on triggerilevylle on paikka, mutta me ei sitä tarvita. Tuukka tai Sami voi kertoa, että minkä takia mä en ole niin tietoinen tästä. Mutta tosiaan tilattiin eräästä liikkeestä atin damperi nyt, että alkuperäinen on tän näköinen mötikkä. Et painossa tullaan säästämään, saadaan pyörivää massaa pienemmäksi ja kuten kuvasta näkyy, niin tää on ruvennut jo ottamaan tosi paljon itteensä. Et tuolla on lohkon kyljessä näkyy ihan selvää jälkeä, kun tää on vempannut, tehnyt sinne jälkeen. No kameralla nyt ei saa kuvaa tarkennettua oikein kunnolla tonne, mutta tuolta välistä on lähtenyt ja tippuu koko ajan kuminpalasia maahan. Et se olisi ollut vaan ajan kysymys, että koska tästä olisi lähtenyt palat kävelemään. Ja toisekseen se, että kun on tullut paljon värinöitä, varmaan osasyyllisenä tämä, niin meillä on melko lailla kaikki pultit löystynyt. Et jos tornihuhut pitää paikkansa, niin tällä kompolla me saadaan hiukan hillittyä sitä. Jatketaan kuitenkin pulttien tsekkailua ja käytetään lukitetta joka paikassa. No nyt mä sain sen tänne jumiin melkein. Täältä Suomesta löytyy tosi paljon hienoa niin koneistusosaamista. Et esimerkiksi Gearmotive, MRT Engineering, jotka on lähtenyt meitä tukemaan, niin on hienoa, että herrat on lähtenyt meidän matkaan, niin hiesataan sitten myös niitä. Tää oli kyllä perseestä. Mikä lätsä sulla on muuten päässä? No mulla on tommonen lippalakki, kun Teppo Snellman tuolla motoparkissa kuulutti, että meillä meni vetari poikki, että pitäisi olla myynnissä noita, tai se sanoi, että meillä on myynnissä, vaikkei meillä ollut myynnissä muuta kuin meidän vartalomme. Niin
teetettiin tällaisia lippiksiä, Wrap House Oy toimitti ja näissähän löytyy siis kaikki oleellinen ja näitä saa nyt sitten tosiaan ostaa, tilata, laittakaa viestiä, hintaa on vaikka 25 € kappale ja ne menee lyhentämättömänä tohon vehkeeseen. Ei makseta mitään poikien saunailtoja eikä mitään muutakaan, että kyllä ne on, tämä laji vie. Näin, kattokaa, nyt se sujahti sinne hienosti. Tämä pultataan tohon adapteriin kiinni. Tässä on Jitsetaan menevä, mutta tällä me heitetään vesilintua. Tähän tulee Kartio kuusiokolopultit. Noinsa ikkää. Tää ei ole nyt kyllä kohdillaan yhtään, mutta ei se mitään, mutta saatte kuitenkin käsityksen tapahtuneesta. Tää oli melko mielenkiintoinen, että tänne tulee vielä 3 kuusiokolopulttia. Et siitä tulee niinku tämmönen paketti, että noin ruuvataan vaan kaikki kiinni. Asennus tapahtuu seuraavanlaisesti. Tää adapteri asennetaan ensin kampuran päähän. Käydäs katsomassa. Kunkkupultti irrotetaan ja tosiaan sit kun vaihtaa tätä, niin joko vaihtaa suosiosta Stefan tai jos se säilyy täysin ehjänä, että tälläkään nyt ei ole ihan hirveästi ajettu ja se on siistiä, se on pitänyt, niin me ei sitä koettu, että olisi tarve vaihtaa. Tää katsotaan kohillensa, tuolla on kiilaura ja tuolla on itse kiila. Varmaan annetaan hiukan lämpöä tälle adapterille, niin se menee nätisti tuohon paikoillensa ja sitten se kiristetään tällä pultilla paikoilleen. Liikka som här. Niin sitten kun tää adapteri on kiinni, kiinnitetään se Atin damperi ja sitten vaihdetaan vielä se hihnapyörä tohon. Mä voisin itse asiassa käydä hakemassa sen adapterin. Ja siinä nyt vissiin näkyy se vauhtipyörän urat. Tossa on sitä uraa. Et se on niinku oikeesti liikkunut siellä paljon. Et on ihan aiheellinen päivittää. Luultiin, että selvitään tää kausi tolla, mutta siinä nyt ei ihan niin hienosti käynyt. Tosta näkee hyvin sen kokoeron. Sisältää tuotesijoittelua. Pistetään se tohon. Ei se pysy. Noin se pysyy siinä. Siitä se pysyy. Et on melko suurempi, en nyt jaksa mitata, mutta siis tää menee niinku tän päälle. Rauhoittaa kummasti. Et lisää luotettavuutta ja Atin damperista mä en rupea sen enempää selittämään muuta kuin, että se on ilmeisen hyvä tuote. Et nyt lyödään setit nippuun, paiskataan kone takaisin sijoillensa ja sitten asennamme uuden kytkimen, joka on täällä. Öljysuodatin. Vix. Siitä öljyvuodosta, mikä motoparkissa havaittiin, niin kampiakselin takastefa vuoti syystä X. Se näyttää ihan ehjältä ja näin päin pois, mutta ja sitten pääsemme itse asiaan. Nyt meille tuli 5-lapasen sijaan 4-lapanen sintterilevy. Teräs vauhtipyörä, painoa en osaa äkkiseltään sanoa mitä se on, ja 765 Sassin asetelma. Tää on hyväksi todettu. Supras on sama setti ja Supras on 730 newtonia, silloin ajettu semiä, annettu sikaa ja tehty kaikki mahdolliset taikatemput mitä vaan voi olla ja me ei olla saatu sitä luistamaan. Tällä pitäisi nyt sitten saada se kytkin pitämään, että tosta tuli melko raakaa jälkeen.
Sinne on ainakin päässyt öljyä. Voi olla, että on hiukan pultikin löystynyt, kun täällä on jonkin sortin tärinän jälkeen. Sitä ei varmaksi osaa sanoa, että mitä siellä on tapahtunut. Tästähän sais vielä ihan kelpopelin, että noi porattais niitit pois, vaihdettaisiin uudet sintteripalat ja sit uudet niitit. Ne on ihan muutamia euroja. Et oikeastaan se, että tohtiiko itse niitata sintteripaloja, niin se on sitten jokaisen ihan oma asia. Et tuolla on monia firmoja, jotka niitä tekee ja ne ihan mahdottomasti ota. Nyt katsotaan mikä tää oli. 243. Eli M3 asetelma. Tässä näkee nyt niin kuin hyvin sen asetelman kokoeron. Et 765 on todella paljon massiivisempi kuin sitten tää 243. Hinnan ero tuskin on ihan mahdottomasti. Olikohan nää 300 paikkeilla muistaakseni 350. Ja tämä hintaa mä en varmaksi osaa sanoa, mutta varmaan joku parisataa. Et jos joskus rupeatte päivittämään kytkintä, oli oikeastaan se auto mikä tahtoo, niin erittäin hyvä resepti on teräsvauhtipyörä, 765 asetelma ja sitten vähän käytöstä riippuen niin kytkinlevy sitten sen mukaan. Siihen joku viisas osaisi varmaan kertoa, että minkä takia nelilapanen pitää paremmin. Mulla on siltä osin mekaaninen oppimäärä hyvin pieni. Erittäin pitävä setti. Sitten voi laittaa 5-lapasen, niin kuin meillä tuolla oli, mutta se antautui. Ja sitten voidaan mennä jousitettuihin sintterilevyihin. Niissä on sitten taas kuitenkin vähän enemmän sintterikytkimen ominaisuuksia pitää paremmin, mutta sen käyttö on paljon mukavempaa. Se on niinku käytöltänsä hyvin liki massalevyä. Kannattaa oikeastaan mennä sen mukaan, että mihin käyttöön se tulee. Jos hyppää radalla, sit hyvin pitävä kytkin, se on tosi ärsyttävä käyttää kadulla, mutta jos ei hyppää radalla ja ajaa vaan suoria vetoja, niin sitten nämä valmistajien speksaamat vääntömäärät pitää niinku oikeasti kutinsa. Me Supran kanssa silloin apinoitiin ja pelleiltiin kaikkien Extreme Luces, mikäs tämä nyt on, Violetti Virma, niin niiltä otettiin 2 eri mallia. Ne ei kestänyt, niissä oli jousitetut levyt, jousitettu sintterilevy. Sitten niiden jälkeen meille tuli käytettynä 765 asetelma ja 4-lapanen sintteri ja samoin käytetty vauhtis. Ei se ollut mitään muuta kuin pitää ja päästä ja se on tänäkin päivänä se kytkin on siellä niinku elossa. Et perehtykää ja käytön mukaan sit kannattaa speksata se kytki. Seuraavaksi moottori sisälle, sitten lyödään kytkin kiinni, vauhtipyörä ensin. Ja sitten semmonen, minkä vois vielä sanoa. Uusikaa aina vauhtipyörän pultit, kun käytätte irti. Joo, se voi kestää. Esimerkiksi Suprassa oli hitusen ongelmia kyseisen asian kanssa, niin siellä on nyt pari kertaa käytetty irti ja ne on vielä elossa. Mutta pääosin vaihtakaa aina vauhtipyörän pultit ja asetelman pultit. Et siinä ei, olikohan tää pussukka 8 €. Ja Nordlock prikat, nää on tavallaan niinku 2 prikkaa päällekkäin ja niissä on tommonen rihlaus. Se puristuu yhteen ja sit sinne kasvaa sellainen kitka, kun ne ottaa toisiinsa kiinni ja sitä kiristää. Niin se prässääntyy kunnolla kiinni ja sitten ne ei pääse aukeamaan värinästä. Toki laitetaan vielä lukitteet lisäksi. Näillä eväillä saadaan hyvät kytkimet ja puhtaassa on puoliruokaa, präkkärillä öljyt pois ja sen sellaista. Silikoonia. No hei, kaikki ylimääräinen tiivistä. Joo. Juu. Ei ollut paha. Yksi pikku silikoonihippunen oli tuolla. Se oli mäntä.